Olen lihanleikkaaja Tomi Rikassaari HK Forssan tehtaalta ja näytän nyt, miten joulukinkut syntyvät. Eli tässä on ihan suoran sian kinkun aihio ja tästä lähdetään sitten tekemään eri variaatioita. Ensiksi katkaistaan sorkka. Noin. Sitten otetaan häntäluu pois. Pieniä esivalmisteluviiltoja. Sitten pyöräytetään tuolta nivelen välistä. Näin. Sitten irrotetaan luu irti. Jos haluaisimme tästä vanhan perinteisen, puhutaan perinteisestä joulukinkusta, jonka moni muistaa, joka oli vaan tästä pyöristetty, se saisimme tehtyä siitä. Eli siellä lähettäisiin vaan tuosta, tehtäisiin tuollainen pyöristys. Mutta jalostetaan hiukan tätä, tehdään näitä tästä, mikä on tällä hetkellä suosituin kinkku. Eli juhlakinkku potkalla ja luuton rulla. Ensiksi avataan tuosta hiukan nahkaa. Ylimmäiset nahat pois. Hiukan terotetaan veistä. Sitten mennään tuohon reisiluun päälle. Avataan tuolta avaus ja päästään tänne nivelen väliin. Ja sieltä pyöräytetään. Katkaistaan luu tuolta nivelen välistä. Näin, otettiin luu pois. Ja tässä meillä on sitten aihio, mistä saadaan tehtyä ensiksi niin, eli nyt tästä saatiin sitten tämä luuton juhlakinkku. Se on valmis, laitetaan siihen verkko hetken päästä. Ja tästä tuli tämän hetken suosituin kinkkumalli juhlakinkku potkalla. Voisin näyttää vielä, miten nämä laitetaan sitten verkkoon. Eli kinkku asetellaan verkotusputkeen. Asetellaan nätisti, tulee nätin mallinen, työnnetään läpi. Täältä tulee sitten valmis kinkku. Tämä menee sitten vielä suolaukseen ja siitä tulee sitten valmis luuton juhlakinkku. Sitten näytän vielä tuon potkapään verkotuksen. Eli samalla tavoin. Asetetaan verkotusputkeen, asetellaan lihakset oikein. Sitten työnnetään putken läpi. Täältä kiinni ja täältä sitten vähän apua. Ja tässä meillä on Suomen suosituin kinkku, juhlakinkku potkalla. Se verkotetaan siksi, että se on nätimän näköinen ja pysyy nämä lihakset kasassa. Tästä se menee sitten suolaukseen ja sen jälkeen pakettiin ja asiakkaan uuniin. Sitten mä voisin näyttää vielä tuon, mikä on tämän syksyn uutuus, niin sanottu premium-kinkku, mestarin kinkku. Täällä on tuo juhlakinkku, luuton juhlakinkku, siitä vielä sitten hiukan. Otetaan rasvoja pois. Otetaan kaikki erään tämmöinen esivalmisteluja. Sitten siihen tehdään tällainen ×10 cm hattu päälle.
Poistetaan nahkaa. Putsaillaan rauhallisesti. No niin, tästä tulee se meidän premium-kinkku, mestarin juhlakinkku. Tästä näkee, tämä on täyttä lihaa ja tässä on tällainen standardisoitu pala nahkaa vain päällä. Ja se on hyvin tarkkaan käsitelty. Se on todella käyty hyvin läpi, että se on todella premium-luokkaista lihaa. Sitten verkotus. Tässä näkee, että on hienokin. Siinä on nähty vaivaa, kun se on saatu valmiiksi. Mestarin juhlakinkku.